Tässä on mun sidonnaisuuteni tällaiset. Pyydettiin ilmoittamaan. Olen tosiaan ollut vuodesta 1997 siellä THL:ssä tai aluksi kansanterveyslaitoksella. Ja teen näitä tutkimuksia päivätyönä ja saa siitä palkkaa. Ei ole mitään omistuksia eikä osuuksia eikä osakkuuksia. Ja sitten taas työnantajani tekee jonkin verran lääketeollisuuden kanssa rokotustutkimuksia. Tosiaan niin kuin Ulpu sanoi, niin syyskuussa 2009 rokotusohjelma aloitettiin tällä rotavirusrokotteella niin, että kaikki ne, jotka olivat syntyneet heinäkuussa tai sen jälkeen, niin heille on tätä rokotetta tarjottu. Ja 2, 3 ja 5 niillä neuvolakäynneillä 2, 3 ja 5 kuukauden iässä. Ja rokote valittiin kilpailuttamalla siten, että ei suosittu kumpaakaan rokotetta. Se tarkoittaa sitä, että ei annettu mitään lisäpisteitä kummallekaan rokotteelle siitä laadusta. Toisessa on 2 annosta ja toisessa 3, että siinä olisi voinut olla ehkä pientä laatupisteytyksen paikkaakin. Mutta niiden teho oli toisiaan vastaava ja näin vain hintakilpailulla valittiin tämä rokote. Ja rokote sisältää eläviä taudin aiheuttamiskyvyltään heikennettyjä viruksia. No miten tämä rokotusohjelma on sitten toteutunut? Tässä on nyt tämä ihan rokotusohjelman alku. Eli nuo pylväät, mitä te näette tuolla, niin siellä on ensin matalampia pylväitä, ne on 2009 vuoden alkukuukaudet, ja sitten se lähtee menemään just tuossa vihreän nuolen kohdalla, ohjelma alkaa, ja sitten rotavirusrokotteita ruvettiin antamaan ohjelmassa. No tästä kuviosta oikeastaan näkee sen, että ennen kuin rokote tuli rokotusohjelmaan, niin rotavirusrokotteen kohdalla oli hyvin erikoinen tilanne, että sitä käytettiin jo noin kolmanneksella lapsista vanhempien kustannuksella. Ja tällaistähän meillä yleensä ei ole. Jos rokote on rokotusohjelmassa, se otetaan, mutta ei niitä nyt juurikaan osteta. Ei ainakaan tässä mittakaavassa. Ja näin ollen, kohta kun mä näytän, että mikä tämän ohjelman vaikuttavuus oli, tai on, niin me verrataan niitä vuosia, kun rokotetta ei ollut ollenkaan käytössä, niihin vuosiin, kun rokote on ollut ohjelmassa. Juuri tuosta syystä, että muuten tuo hiukan sekoittaa meitä, että sitä käytettiin ohjelman ulkopuolella noin paljon, että yli 30% tuli rokotetuksi sille. No tässä on nyt sitten rokotusrekisteristä varsinaisia rokotuskattavuustietoja vuodesta 2010-2015 saakka. Sininen on ensimmäinen annos, punainen on toinen ja vihreä 3. annos. Koko ajan rokotukset ensimmäisen annoksen osalta on pyörineet yli 90%, mutta ei tämä ihan yhtä hyvin ole mennyt kuin meidän muut pikkulasten rokotteet. Ja 3. annoksessa on tämän rokotusrekisterin valossa tuollaista pienoista tipahtamista. Osa siitä selittyy kyllä rokotusrekisterin tietopuutoksilla ajoittain ja näin, mutta että joka tapauksessa niin kyllä tässä ohjelmassa ehkä hiukan on parantamisen varaakin, ja osaksi se varmaan kertoo siitä, että osa vanhemmista ei ole pitänyt tätä rokotetta tarpeellisena. Maantieteellistä eroa tässä myös on, että kun rokotuksia puuttuu, niin niitä puuttuu oikeastaan sieltä länsirannikolta, Vaasan, Pietarsaaren, Kokkolan seudulta eniten. No sitten tässä on vielä toinen kuva. Tuo yläosa on rotavirusrokote ja alaosa on tämä viitosrokote. Et siitä nyt voi kuvitella, tässä kuukaudet kulkee X-akselilla. Eli kun se ensimmäinen annos tulee, niin se 2 kuukauden käynti on siinä jo osalla. Se on jo ennen sitä 2 kuukauden ikää, ja sen takia se tilastoutuu tuohon 1 kuukauden ikään, nuo punaiset pylväät. Eli ensimmäinen annos, sitten keltainen on toinen ja sininen on 3. Joka tapauksessa hyvin vähän sen 5 kuukauden iän jälkeen. Rokotettahan saa kyllä antaa 6 kuukauden iässäkin, mutta rokotusohjelmaa sitten ei enää aloiteta. Aika hyvin toteutuu ajallaan. Rokotteen voi antaa jo hyvin 6 viikosta alkaen, eli sinänsä ei ole mitään ongelmaa, että se on tuolla hiukan alle 2-kuukautisella tuo eka-annos. No sitten vaikuttavuus. Vaikuttavuutta voisi tutkia niin, että kun tämä on kerta tartuntatautirekisterissä oleva laboratorio ilmoitettava tauti, niin voisi katsoa, että miten se tauti häviää sieltä tartuntatautirekisterin ilmoituksista, vai häviääkö se. Mutta siinä on se ongelma, että jos on rokotettu lapsi ja häneltä ei enää tutkita sitä rotavirusta, niin silloinhan se häviää sieltä tartuntatautirekisteristä jo siksi, että sitä ei ole vain tutkittu, sitä laboratorionäytettä ei ole otettu. Eli se ei ole kaikkein paras keino
arvioida, miten hyvin se rokotusohjelma on toteutunut. Lisäksi, kun rokotusohjelma aina maksaa, niin tärkeintä on saada tieto siitä, että se tautitaakka poistuu, eli se kustannus, mitä se rokote aiheuttaa, että se poistuu myös. Ja näin ollen kannattaa vaikuttavuustietoja ennen muuta hakea sieltä hoitoilmoitusten puolelta. Suomessahan on Hilmo, joka kattaa sairaalat, ja Avohilmo, joka kattaa avohoidon. Mutta Avohilmoa me ei voida tässä nyt käyttää, koska meillä ei ole vertailuaineistoa. Avohilmo ei ollut vielä käytössä silloin, kun tätä rokotetta ei ollut käytössä. Eli meillä on vaan nyt tietoja siitä, miten sitä nyt käytetään, tai miten se nyt aiheuttaa terveyskeskuskäyntejä, tai aiheuttaako. Eli me käytetään tässä nyt Hilmoa. No sitten sieltä Hilmosta löytyy, siellä voi olla sairaalahoitojaksoja tai siellä voi olla käyntejä, poliklinikkakäyntejä, ensiapupoliklinikkakäyntejä, joku jälkitarkastuskäyntikin. Nyt me on tässä tehty niin, että jos lapsella on sairaalahoito, niin hän on sairaalahoitoinen tapaus ja ne polikäynnit on jätetty laskematta. Ja jos hän ei ole sairaalahoidossa, niin sitten hän on polikliininen tapaus. Ja kaikki se data, mitä tässä nyt esitän, niin koskee siis sairaaloita, eli sekundaarista terveydenhuoltoa. Ja sitten on vielä, me otetaan kaikki ne käynnit, joissa on rotavirusdiagnoosi, ja sillä on ICD-koodi. Lisäksi hän aina ei löydy spesifistä laboratoriolöydöstä siitä lapsesta, mutta hänellä on selvästikin virusripuli ja hän on sen takia hoidossa, niin silloin käytetään tätä viruksen aiheuttama gastroenteriitti, eli tämmöistä A084. Mä näytän kohta, että se, miten se lisääntyykö tai vähennikö se nyt, kun rokotusohjelma on pyörinyt. Ja sitten on vielä mahdollisuus ottaa kaikki ripulitaudit, sairaalahoitoiset ripulitaudit ja katsoo, tapahtuiko niille jotakin. Ja tosiaan henkilötunnuksen avulla, jos ihminen on käynyt ensin näin monessa paikassa, niin sitä tehdään vain yksi tapaus. Että nämä ei ole käyntejä, vaan nämä on tapauksia. No tässä heti, kun rokotusohjelma alkoi, niin tässä on rotaviruksen aiheuttamat sairaalahoidot, eli silloin on vaadittu se, että siellä on ollut se spesifinen ICD-koodi. Ne on lähteneet nätisti laskemaan. Suomessa rotavirusta eniten oli juuri yksi vuotta täyttäneillä, ja sitten toiseksi eniten, eli tuo sininen käyrä, on sitten alle yksivuotiaat. Ja tuo oli ilmaantuvuus per 1000 lasta, ja tässä on sitten ihan viikoittaisia käyntejä. Siinäkin näkyy, että tuo punainen on sairaalahoitoiset, eli inpatient, ja sitten tuo sininen on outpatient, eli he ovat käyneet ehkä vain päivystyskäynnillä. Ja myös siinä alkuvaiheessa ja kaikki alle 5-vuotiaat tapausmäärinä. No sitten kaikki sairaalahoito, tämä on myös sitä alkuvaiheesta, eli tuo sininen on ne, jotka ovat olleet näinä vuosina vuodeosastohoitopotilaita, ja sitten vihreä on tämmöisiä pelkkiä polikäyntejä. Ja sininen menee, nämä on yksivuotiailla siis, ja Hilmosta suoraan koko maan tietoja. No poikittaiset katkoviivat tuolla on, että rokote tuli markkinoille, ja sitten rokote tuli ohjelmaan. Ja tämä on myös sitä aika alusta, eli tässä tämä AKE on se kaikki ripulitautihoito sairaaloissa. Ja tuo sininen on se osuus, mikä on jäänyt pois tavallaan. Eli vihreät on ne, mitkä on rokotusohjelman aloituksen jälkeen. Ja sininen on se, ja sininen ja vihreä on yhteensä se, mikä oli aikaisemmin. Eli nuo pudotukset, että jos otettaisiin pelkästään nuo spesifiset rotataudit, niin sitä pudotusta, kun kerrotaan tavallaan ilmaantuvuus kertaa vähenemään, niin tuon laatikon verran sitä tautia hävisi. Mutta täältä kaikista akuuteista gastroenteriiteistä hävisi paljon enemmän, eli hävisi myös sitä epäspesifistä rotaa. Eli sitä, joka oli vain merkattu virusripuliksi, mutta ei ollut saatu sitä varsinaista rotadiagnoosia. Ja sitten tuo viimeinen on tuolla sitten vielä semmoiset hyvin epäspesifiset koodit, oksennuskäyntejä tällaisia, niin niissäkin on pientä vähenemää. Eli tämä sininen, nämä kolme viimeistä kolumnia on tässä ensimmäisessä tavallaan selityksiä, että mistä diagnooseista se tautitaakka on vähentynyt. No sitten tässä ollaan nyt jo vuoteen 2014 saakka. 2015 Hilmotiedot valmistuu ihan näinä päivinä, eli sitä ei ole voitu tässä vielä käyttää, mutta tämä on siis 2014 loppuun niin, että verrataan vain vuotta 2014 aikaan, kun rotavirusrokotetta ei ollut olemassa. Ja siinä on nyt ilmaantuvuuksia ensin, ennen rokotusohjelmaa sitten 2014 ja sitten vähenemä prosenteissa.
Ja tämä ensimmäinen on osastohoito ja sitten toinen puoli on polikliinistä hoitoa. Eli siinä näkee, että tämä varsinainen rotavirustauti alle 5-vuotiailla on vähentynyt hyvinkin siinä suhteessa, kun rokotusta on otettu. Oikeastaan hiukan enemmänkin. Täysiä rokotusohjelmiahan meillä ei näin paljon ollut. Jonkin verran laumaimmuniteettia siis. No sitten tässä on kaikki akuutti gastroenteriittihoito, eli otettu ne kaikki A-koodit, se isompi bulkki. Ja siitä tietenkään ei voi rotavirusrokotteella kaikkia estää, mutta tämä kertoo sen, että siellä on myös tautitaakkaa, mistä me ei tiedetty, että se on rotaviruksen aiheuttamaa, joka nyt on poistunut. Eli tavallaan rokotuksella on saatu enemmän aikaan kuin oletettiin. Ja tuossa on myös samalla lailla vähenemä. Ja tässä on ensin niin, että on otettu tämä koko rokotusohjelman aikainen aika, eli 2010-2014. Ja sitten kohta mä näytän pelkästään 2014. Mutta tässähän nyt rupeaa huomio kiinnittymään tänne. Eli kun lapset on 3- tai 4-vuotiaita, niin polikliiniset hoidot, kun katsotaan kaikkia ripulitauteja ja oksennustauteja, ei olekaan vähentynyt, vaan ne on hiukan lisääntynyt siitä ajasta kuin ennen rokotusohjelmaa. Ja vaikka se on iso prosentuaalisesti, että ne olisi lisääntynyt 40%, mutta se ilmaantuvuus on ollut sen verran pieni, että sillä ei ole niin merkitystä. Mutta joka tapauksessa täällä siis polikliinisesti hoidetut tapaukset on lisääntynyt. No sitten tässä on vertailuaikana pelkästään vuosi 2014, eli semmoinen vuosi tosiaan, milloin kaikki nämä alle 5-vuotiaat on olleet rokotusohjelman parissa. Ja siinä ne on taas, vähenemät on hiukan pienempiä, mutta toisaalta sitten täällä alhaalla nämä lisääntymiset on hiukan isompia. Eli tästä voi päätellä sen, että jotakin, joku lisää meille nyt tuonne kaikenlaisen tai yleisesti vain ripulitaudin hoitoa jonkin verran. Sinne me ei tällä ratavirusrokotusohjelmalla ole päästy poistamaan niin paljon kuin mitä pienillä lapsilla. Rotavirustautia ei niinkään hoidettu isoilla lapsilla, koska kun sitä sairastettiin pienenä, niin siihen tuli sitten usean infektion jälkeen immuniteetti. Ja kun rotavirustautia hoidettiin, niin sitä juuri hoidettiin hyvin pienillä lapsilla sairaalahoitoisena. Eli ne ilmaantuvuudet rotavirusrokotteella polikliinisessa on olleetkin koko ajan pienempiä. Eli silloin ei voi olettaakaan, että sieltä ihan hirveästi poistuisi. No tässä on sitten toisella lailla esitetty, tämä on Tampereen ja Oulun tilannetta. He ovat julkaisseet tosi hienoja juttuja rotavirusrokotteen vaikuttavuudesta käyttämällä Tampereen ja Oulun tietoja. Ja tässä niin ikään näkyy, että tämä on isompia lapsia myös, eli tämä on 16 ikävuoteen saakka. Näissä on jo enemmän polikliinisesti hoidettuja, eli noita sinisiä, ja sitten vuodeosastohoitoisia, eli vihreitä. Ja siinä rokotusohjelma on alkanut ja taudit on vähentynyt. Ja tässä on sitten myös Tampereen ja Oulun tietoja käytetty hyväksi, ja tässä on nyt myös selitetty, mitä sinne on jäänyt jäljelle siihen kokonaisakuuttiin gastroenteriittimäärään, eli sinne on jäänyt muun muassa norovirusta. Ja kun katsoo, niin nuo siniset, jotka on norohoitoja, niin ne tietenkään ei ole tällä rokotteella vähentyneet. Tartuntatautirekisteristä tilanne näyttäisi tältä. Siinä on nämä eri ikäryhmät viime vuosina, 2015 vuoden loppuun, ja tuo punainen käyrä tuolla alhaalla on 5 vuotta tai sitä vanhemmat. Ja tämä on 100 000 henkilövuotta kohti, kun noin äskeiset oli paljon 1000 henkilövuotta kohti. No sitten jos tuon muuttaa tuon asteikon ja laittaa toisen Y-akselin tuonne toiselle puolelle ja saa sitten tavallaan näkyviin paremmin tämän yli 5-vuotiaat, niin siellä ilmaantuvuus on hiukan noussut. Ja nämä on siis tartuntatautirekisteristä ihan rota-ilmoituksia. Eli kun nämä asteikot on näin paljon erilaiset, niin sillä äskeisellä asteikolla tuota punaista viivaa se näytti ihan suoralta, mutta nyt tässä kun asteikko vaihdetaan omaksi, niin se hiukan nousee.
Ja tässä on taas tamperelaisten ja oululaisten vastaava, että kun nämä, mitä mä esitän muuten, niin on koko maata, mutta tässä on siis osa maasta ja tässä on vähän samanlaista. Eli tämä viimeisimmät vuodet, tässä on 2012-2013, niin tämä punainen käyrä hiukan nousee tuolla vanhemmissa ikäluokissa, eli hiukan yli 5-vuotiaissa. Eli mitä tämä kertoo? Siellä on kaksikin mahdollisuutta. Toinen on tietenkin se, että osaahan ei rokoteta ja he saa sen rotaviruksetaudin hiukan vanhempana. Heille ei ole syntynyt sitä immuniteettia, koska virus ei ole enää niin paljon pyörinyt siellä, kun he ovat olleet pieniä, kun heidän kanssa lapset on olleet hyvin paljon rokotettu. Eli he saa sen hiukan vanhempana ja silloin kun se on heidän ensimmäinen tautinsa, niin se on kovempi tauti ja näin he päätyy terveydenhuollon rekistereihin. Ja sitten toinen mahdollisuus tietysti, jos ajatellaan, että rokotteen teho alkaisi laskea ja nämä olisi rokotettuja, jotka saisi uudestaan, mutta sitä näissä Tampereen ja Oulun datoissa on jo katsottu ja ne ei niinkään ole rokotettu, että rokotteen teho on ihan hyvä. Koko valtakunnan tasolla nämä rokotustiedot ja sairastuvuustiedot me yhdistetään ihan nyt tämän talven kuluessa tältä 5. vuodelta. No sitten rotavirusten kirjo. Rokotusohjelma ei varmaankaan ole siihen juurikaan vaikuttanut. Rotavirusten laatu vaihtelee muutenkin, mutta tässä on tamperilaisten, tässä saa nyt kuvan, että siinä on sinistä, eli tätä yleisintä G1-tyyppiä, ja sitten jonkin verran vaihtelua tuossa päällä, mutta sitä vaihtelua on ollut ennen rokotusohjelmaakin. Ja myös rotavirusrokoteperäisiä viruksia on raportoitu Suomestakin. Ja jo jonkun potilaan, he on tässä julkaissut kahden potilaan taudin taustallakin tämmöinen rotavirusrokote on ollut. Ei ole löydetty muuta selittävää syytä. No sitten turvallisuudesta. Tässä on ennen rokotusohjelmaa tiedettiin jo, että rotavirusrokotetta eritetään. Molempia rokotteita, rokotevalmisteita eritetään jonkin verran. Ja se on ehkä yleisin, mitä meiltä on kysytty. Että kun otettiin se rotavirusrokote, niin sen jälkeen sen lapsille tuli julma ripuli, että se rokote aiheutti sen ripulin ja sen takia hiekkalaatikolla, kun kerrotaan, niin seuraava sitten jo kyseenalaistaa sitä rokotetta. Tämä on tutkimus, ihan näitä turvallisuustutkimuksia, päätutkimuksia, joita tehtiin ennen rokotusohjelmaan ottoa. Ja siinä todettiin, että ripulia on käytännössä yhtä paljon rokotetuilla ja rokottamattomilla. Tämä oli sokkoutettu tutkimus, jossa vakavat oireet kerättiin kaikilta lapsilta ja heitä seurattiin todella paljon. Ja veriripulia myös oli kummassakin ryhmässä. Mutta tämä on selvästi yleisin kysymys, mitä meille tulee. No sitten suolentuppeuma on toinen. Jo markkinoilta poistuneessa rokotteessahan oli tätä suolentuppeumaongelmaa. Pienellä ilmaantuvuudella se aiheutti suolentuppeuma, tai se oli, näin ainakin ajateltiin. Ja tässä nykyisin käytössä olevissa rokotteissakin on jo Yhdysvalloissa ja Australiassa muun muassa julkaistu tutkimuksia, joissa on pieni lisäriski. Ja me tehtiin tutkimus niin, että me otettiin kaikki alle 1-vuotiaat suolentuppeuma-diagnoosit Hilmosta vuosilta 2009-2013. Ja tänä aikana rotavirusrokoteannoksia oli käytetty Suomessa hiukan yli 700 000 ja ensimmäisiä annoksia niistä oli 240 000. Tässä on yleisesti, miten tämä suolentuppeuma esiintyy. Nämä on kuukausia tällä alla, eli se on tuollainen huippu viiden tai kuuden kuukauden kohdalla. Oikeastaan tämä on isosta semmoisesta revarista otettu kuva. Eli nythän tämä on tavallaan riskiaikaa muutenkin, kun mennään rotavirusrokotetta antamaan tälle suolentuppeumalle. No tässä on sitten ne meidän kotimaiset aineistot, eli tuo vihreä on se käyrä, miten suolentuppeumia löytyy, kun otettiin pelkästään Hilmosta ne diagnoosit rokotusohjelman jälkeen. Eli tämä näyttää hiukan erilaiselta kuin se äskeinen, eli se painopiste on siirtynyt tuonne kahden kuukauden kohdalle, missä sitä ensimmäistä rotavirusrokoteannosta on annettu. Sitten tuo punainen on ne vuodet siinä välissä, kun rokotetta käytettiin noin 30%, ja tuo sininen on sitten ennen rokotusohjelmaa. Ja tuossa on vaan tasoitettu niitä käyriä, kun on noin harsusia, kun numerot on pieniä. Mutta me pyydettiin näiden potilaiden potilaspaperit ja katsottiin, että olivatko ne oikeasti suolentuppeumia vai ei. Mutta tosiaan tästä kuvasta, ennen kuin näitä diagnoosia varmistettiin, niin tuo huippu tuossa, mikä on kahden kuukauden kohdalla, niin se on noin 9-kertainen verrattuna siihen, mitä ennen rokotusohjelmaa oli.
Ja se johtuu varmasti siitä, että vanhempia oli varoitettu, että jos neuvolarokotusopassa esimerkiksi oli sanottu, että jos vauvalle tulee jotakin vatsakipua ja tällaista tuskaisuutta rokottamisen jälkeisenä viikkona, niin pitää herkästi hakeutua lääkäriin. Ja niin siinä sitten oli hakeuduttukin ja valtaosa näistä ei ollutkaan suolentuppeumia, kun ne katsottiin. Eli sinne ei jäänyt sitten juurikaan, sinne jäi muutama kymmen jäljelle. Ja näistäkin niin rokottuilla lapsilla oli 42 päivän sisällä yhteensä 22 suolentuppeumaa, ja ne on tässä. Ja nämä vihreät on ensimmäisen annoksen jälkeen olevia suolentuppeumia. Eli täällä alussa on rokote ja sitten aika lähtee kulkemaan. Ja vihreässä kohdassa on tullut suolentuppeuma lapselle, joka on saanut rokotteen tässä kohdassa nolla. Ja sitten tässä on nyt semmoinen analyysi, että katsotaan, että kuinka paljon niitä on tällä ajalla versus kuinka paljon niitä on tuolla verrokkiajalla. Kukin lapsi on niin kuin tavallaan itsensä verrokki. Tämä on semmoinen self-control case series -analyysi on tämä nimi. Ja tämä on hyvin käytetty, paljon käytetty näissä rokotusturvallisuustutkimuksissa. Ja nyt tästä voi päätellä, että kyllä sitä vihreitä nyt ehkä tällä puolella tässä riskiaikana on hiukan enemmän kuin tuolla verrokkiaikana, mutta ja tuolla verrokkiaikana sitä kuuluisi olla hiukan enemmän, koska lapset on hiukan vanhempia ja kun se tässä kohtaa nousee se suolentuppeumariski. Mutta joka tapauksessa, kun luvut on pieniä ja oikeasti se riski pitäisi olla täällä viikon kuluessa, jossa meillä ei ole kuin yksi tapaus, kun me kaikki Suomen tapaukset käytiin läpi. Eli se lopputulema tästä on, että siellä tällä perusteella voisi ajatella, että Suomessa olisi noin yksi ylimääräinen suolentuppeuma per 96 ensimmäistä rokoteannosta. Ja vielä jos laittaa tämän ajan poikki tuosta 15, missä tavallaan noita 2 viikkoa olisi kulunut rokotteesta, jos halusi tutkia 2 viikon aikaa. Me oltiin etukäteen päätetty tämä 3 viikkoa, ja kun on muutkin tutkimukset oli 3 viikkoa, sen takia me ei sitä vaihdettu. Mutta jos me vaihdettaisiin se tuohon, niin se riskin saa hiukan suuremmaksi, se on noin 1 per 70 000 annosta. Joka tapauksessa tämän aineiston voi katsoa poissulkevan, koska tuo alempi luottamusvälikin on noin 51 000 tapausta, eli tämä tarkoittaisi, että korkeintaan Suomessa voisi olla noin 1 per vuosi kohortti rotavirusrokotteen aiheuttamia suolentuppeumia, mutta koska tämä ei ole edes tilastollisesti merkitsevä, niin tämä voi edelleenkin olla pelkästään sattuman aiheuttama, että siellä oli tavallaan se yksi annos kuudentena päivänä, yksi suolentuppeuma kuudentena päivänä rokottamisesta. Eli lopputulema on, että on epävarmaa, liittyykö Suomessa, kun ei ole muita suolentuppeumalle altistavia tekijöitä, kuten loisinfektioita tai kystistä fibroosia, liittyykö Suomessa minkäänlaista lisääntynyttä riskiä rotavirusrokotuksiin suolentuppeumasuhteen. No nyt vielä tämä on viimeinen, eli me arvioitiin etukäteen, että me mallinnettiin ja arvioitiin etukäteen, että tietty määrä rotavirustaudista häviää, ja näin ollen ajateltiin, että rokotus on kustannuksia säästävä tai ainakin kustannusvaikuttava. Ja nyt tässä on, mitä meille on tapahtunut. Tämä arvio, ensimmäinen arvio on vuonna 2007, me on tehty ennen kuin rokote tuli rokotusohjelmaan. Nyt me on arvioitu 2014 näiden ratojen perusteella, mitä mä oon esittänyt, että näitä inpatient-tapauksia, eli näitä sairaalahoitoisia tapauksia väheni noin 2500. Me oli arvioitu, että niitä tulisi vähenemään noin 2000. Ja sitten näitä outpatient-caseja, ne on jonkin verran lisääntynyt siellä kokonaistautitaakassa, ja sen takia me ei voida täysin poissulkea sitä. Ainakaan ne ei ole vähentyneet siinä suhteessa, kun me oletettiin. Mutta ne on paljon halvempia tapauksia, ja vaikka me ajateltaisiin, että nämä terveyskeskustapaukset olisivat vaikka lisääntyneet tuosta 6 000 vaikka 2 000, niin tämä rokotusohjelma on siltikin kustannuksia säästävä, mikä tarkoittaa, että per rokotettu lapsi me koko ajan säästetään terveydenhuollon kustannuksissa. Eli tämä on tämä meidän lopputulema, että se mitä me arvioitiin, niin on toteutunut ja on siellä on toteutunut kyllä erinomaisen hienosti. Terveyskeskuskohtaa me ei pystytä tutkimaan, koska meillä ei ole siihen aineistoa ennen rokotusohjelmia olemassa. Tässä on vain kartta, missä maailmassa tätä rotavirusrokotusohjelmaa on tällä hetkellä olemassa. Kiitos. No niin, kiitos Tuijalle.